Muistatteko te ees enää Kawasakia? Meinaan tällä ei ole vuosikausiin tullut ajettua, saatika videoita kuvattua. Tällä kertaa tehdään asian muutos, eli lähdetään fiilisteleen sitä ysärimeiningin 2000 crossipyörää. Ai et tiennyt, että tätä päivää on odotettu. Morjesta pöytään, että pätkähtää vaan. Kaks puolikas. Ai ettien, että Kavat suikkeli KX250, niin täällä ei ole tullut siis ajettua vuoteen, melkein kahteen ehkä kohta, mutta peltokrossit lähestyy kovaa kyytiä, eli tarkoitus olisi lähteä pitkästä aikaa ajamaan Kavat suikkelilla. Tällä pyörällä, kun ei ole hetkeä mitään tehty, niin tänään täytyisi vähän katsella läpitte. Onko siinä kaikki kondiksissa? Mun mielestä mä taisin vaihtaa siihen öljyt, oliko se nyt keväällä vai viime vuonna. Eli kun öljysilmästä katsoin, niin öljyt oli vielä tuoreet ja ketjukki mä oon muistanut rasvailla. Ja takapyörän laakerit on entiset, samoin sitten noi linkun neulalaakerit. Ja täällä on vähän ongelmaa, no tää on ollut aina tälleen ja tuolta on aina puuttunut mutteri ja tässä on vähän huonosti kiinni. Tää änkeröisen pääty. Tässä tulee niin nopeasti se kyseinen ajopäivä, kun on vähän muuta koulutusta tähän toisaalla, niin mä en kerkeä hirveästi rassaamaan. Mutta tänään tehdään semmonen juttu, että otetaan kaasari irti ja testataan ultraäänipesuria. Eli putsataan kaasari aivan kunnolla huolella ja tarkastellaan muutenkin pyörä sellainen pintapuolisesti läpitte, että sillä pystyisi sen tunnin pari ajelemaan nyt sitten peltorossipäivässä. Eli tarkistetaan öljyt, jäähytinnesteet. Ja sit se täytyy varmaan lopuksi tankata vielä ennen ajoa ja musta laittaa 2 tahti öljyä. Huomasin muuten, että on nämä joskus ajettu johonkin kiveen tällä etuvanne aivan soikea, mutta sehän ei menoo haittaa. Hei, pitkästä aikaa Kawasakin kimpus, eikö se ole mahtava juttu, ryhdytään hommiin. Voitais melkein aloittaa siitä, että napataan kaasari irti. Tuleeko se bensaa, onko siellä bensaa tankis? Mä oon varmaan pumpannut tästä tankin tyhjäksi tai jotakin. No, sehän on hyvä juttu. Ja mä oon vähän täältä ehkä löystänyt näitä valmiiksi, mutta tosiaan kun ultraäänipesuri tuli hommattua, laitoinko sit kakkoskanavalle lyhyen pätkän, mutta se on voisin sanoa, mitenkä mä nyt muotoilisin, se on vähän iso yhden kaasarin puhdistamiseen, mutta lähinnä tuli honkittua sellainen, että pystyis moottoreita ja muut putsailemaan. Mahtuuko sitä tulemaan täältä välistä? Mistä se kannaa kiinni? Ei kun niin joo, kun tässä on se systeemi, että pitää kääntää kaasaria, että se mahtuu toi luisti irti. Joskus aikanaanhan tähän on imukaula tullut vaihettua. Ja nyt kun mä muistelen, että onko takajarruu rempattu, niin siellä on ainakin uudet palat. Eli on tähän semmosia pakollisia rempoja tullut tehtyä. Ja jos muistat sen, kun tää leikkasi kiinni aikapäiviä sitten, kun sit tuli tehtyä video, onko sit on peräti 4 vuotta. Mähän remppasin tän koko moottorin silloin, niin laita kommentti, jos muistat sen ajan. Eli tää on mun toimesta aikanaan remontoitu tää kone ja sen jälkeen se on toiminut kyllä tosi hyvin. Mutta kaasari on tietenkin aina ollut vähän heikoissa säädöissä. Vitsi, miten mä saan sen täältä välissä nyt pois? Ja itse asiassa Kawasakissa olikin superhelppo, eli heti kun laittoi kännykän pois ja toisen hanskan laittoi käteen ja nappasi, niin se lähti sieltä hienosti ja helposti irti. Vähän on letkut ehkä ottanut muotoa, mutta se ei haittaa. Ja nämä tuolla ylivuotoletku, sitä ei ole ollut ollenkaan. Mä en tiedä, tarvisiko sellainen siellä ehkä olla. Repäsen kaasarista nämä letkut irti. On pikkasen hieman kovettuneet sitten. Ja mä nyt koitin vähän breakleanillä puhdistaa tätä pahimmat moskat pois, niin tiedättekö, että ne ei valuisi sitten sinne kaasariin sisälle, kun me avataan se, mutta kyllä tämä aika siistis kunnossa on. Mä en tiedä kyllä, että saaks näitä ruuveja kyllä täältä ehjänä irti. Tuntuu, että noi kannat on niin huonossa kunnossa. No toi lähti nyt ainakin irti. Katsotaan, lähteekö nämä muut täältä vai onko se kaikki aivan jumissa. Eli on tätä joskus tullut availtua ja säädettyä. Näin, sieltä löytyy kaasarin sisukset. Mä luulen, että tämän joutuu tässä nyt aika lailla kokonaan nyt sitten purkamaan, että valoa vasten ainakin suutin näyttää kyllä niin kuin puhtaalta. Tehdäänkin ehkä suunnitelman muutos. Mä esittelen nyt tällä videolla, että minkälainen se mun ultraäänipesuri on, mutta mä en nyt sittenkään viitti laittaa tätä sinne, koska mä en ole ihan varma, pitäisikö mun uusia sitten toi tiiviste. Tai no toki voisin tämän kaasarin sinne pistää, mutta ei vaan laittaisi tätä alaosaa lähinnä vaan, että ei toi tiiviste menisi tosta rikki. Ja sitten, että kestääkö toi pesua. Saisi noin loput hiekanjyvät sieltä pois, niin ei sitten heti ole aivan uudestaan likasena.
Tällainen olisi tämä Multraani pesuri, mitä mä oonkin vähän jo testaillut, mutta niin kuin huomataan, tämä on hirveän iso pesuri, eli kaasarin pesemiseen täytyy varmaan hankkia vähän pienempi. Tämän kautta tuli vähän keulittua, meidän tarkoituksena oli jostain just toinen kookas, että täällä pystyisi mopon tai moottoripyörän moottorilohkoja pesemään ja puunaamaan, mutta tämä on vähän turha kookas tähän kaasarihommaan, niin tällä kertaa mentiinkin sittenkin sillä break cleanerin. Mutta halusin esitellä tätä, ei ole fleksaamista, halusin vaan esitellä uutta hankintaa. Kaasari on saatu sinne paikalleen. Tarkkasilmäistä ehkä huomasi, että siinä on vähän rikkinäinen toi ylivuotoletku. Mulla ei nyt sopivaa letku ollut harmillisesti vielä omassa hyllys. Täytyy jostain hommata. Eli toisin sanoen se on ensi vuonnakin vielä rikki toi ylivuotoletku, mutta kaikki muu on siellä kondiksessa. Öljyt on tosi tuoreen näköiset. Mä itse asiassa lisäsin sinne vähän öljyä. Eli tosta reiästä voidaan katsoa, niin hyvältä näyttää. Muistaakseni siihen on vaihdettu öljyt, eli niitä mä en lähennyt siihen vaihtamaan, mutta katsotaan, että jos mä saisin täältä auki tämän tyhjennyspropun, joka on muistaakseni tämä, niin tyhjätään täältä jäähytinnesteet. Josko täältä sais jäähärit pihalle sillä lailla, että se ei hirveästi sotkisi. Eli tälleen sieltä tulee vihreät jäähytinnesteet, siellä on ollut Kawasakin vihreät. Nääkin kannattaa varmaan jossain kohin vaihtaa, on aika hyvä väristä. Mä oon kaupasta tuoretta, vai onko mulla... Mulla tossa hyllyskin vissiin, niin kohtuullisen väristä, mutta jäähytinnestä, että en ole vaihtanut ikinä koneremontin jälkeen. Että pelkästään moottoriöljyä, niin tuli vaan mieleen, että pitäisikö tää nyt samalla vaihtaa. Nyt kun kerrankin tää on tässä remonttina tai remontissa. Saaks tää korkin täältä auki? Noi, sieltä alkaa tulee heti paremmin, kun saa vähän korvausilmaa. Niin nyt tuleekin paremmin. Ui, lip kiisulla jaanu. Nyt sitten vaan varovasti uudet jäähärit koneeseen. En tiedä, tarviiks mä jonkun suppiloa, että mä en ihan täysin sotke tätä. Ja homma toimii niin, että mä sotken lattian jäähärillä. Mä koitan täyttää sen niin täyteen, kun se vaan menee. Ja sit kun se laittaa käyntiin, niin sitä ennen puristelee vähän näitä letkuja, niin yleensä se ilma poistuu mun mielestä näistä aika hyvin. Eli jos sinne jää ilmaa tonne jäähytinnesteen sekaan, niin se voi olla, että se neste ei kierrä. Ja se johtaa sit siihen, että moottori saattaa ylikuumentua, joka voi johtaa moottoririkkoon. Ja se ei tietenkään ole hyvä asia. Kiinnostaisiko sua tai vaikka sun koko perhettä hankkia jatkossa vakuutukset mun kautta? Eli homman nimi on se, että mä oon hetki sitten valmistunut vakuutusedustajaksi ja edustan oman yritykseni kautta vakuutusyhtiö Pohjan Tähteen. Eli seuraavan kerran, kun tarvit esimerkiksi kotivakuutusta, matkavakuutusta, sairausvakuutusta tai vaikka ajoneuvolle turvaa, tai esimerkiksi kissalle, koiralle, hevoselle tai vaikka moottoriveneelle, niin tiedät kyllä kehenkä olla yhteydessä. Mä jätän videon alapuolelle linkin, tai toisin sanoen mun sähköpostiosoitteen, jonne voitte rohkeasti laittaa viestiä. Kertokaa lyhykäisyydessä teidän tarpeista, ja jättäkää tietenkin nimi ja yhteystiedot, niin mä lupaan palata asiaan mahdollisimman nopeasti. Uudet tuulet puhaltaa, toi vakuutushomma on mua vuosikaudet jo kiehtonut, ja nyt on koulut käyty ja tarpeelliset luvat saatu, niin nyt lähdetään sitten intohimolla kokeilemaan vähän uutta juttua. Totta kai videohommia jatketaan. Jatketaan täällä taustalla, mutta nyt oli sellainen fiilis, että haluaisin kokeilla jotain muuta. Eli minä olen valmis vakuutusedustaja. Tervetuloa vakuutuskaupoille tarjouksia hakemaan. Rohkeasti vaan. Juttelu ihmisten kanssa on todella mukavaa. Eli video alapuolelta, siitä löytyy sähköposti. On rohkeasti yhteydessä, niin katsotaan minkälainen vakuutustarjous saadaan just sulle tehty. Ihme ja kumma on tapahtunut. Täällä on meidän siimaleikkurit vierekkäin. Toi on merkiltään Stiika ja tää on Kawasaki. Ei kun hetkone, tämähän olikin rossipyörä. Pitkään aikaan en ole tällä ajanut. Katsotaan mitä tapahtuu. Luetaan polttoainehana. Noi. Ja ryyppy päälle. Testataan, mitä tämä sanoo. Mun mielestä silloin, kun tää on niin kun off, niin se on todellisuus päällä. Eli se on varkauden istu. Älkää joko pöllikö nyt, kun tiedätte tuo. Katsotaan, mitä tää sanoo. Noni, sehän lähti iloisesti. Homman nimi on siis se, että Kawasakilla en ole ajanut siis mies muistiin tässä tapauksessa. Eli en muista, koska mä olisin viimeksi päässyt nauttimaan näistä kakstahdin sulosoinnuista, mutta nyt on sellainen peltokrossipäivä tulossa, niin täytyyhän se lähteä testaamaan. Huhuhu, let's go! On sitten muuten pikkasen meisinkiä. Eli kyllä tää niin kuin äänimaailma plus sitten, että mitäkä tää vetää, niin... Voin sanoa, että se oli hyvä veto kyllä puhdistaa se kaasari. Tää toimii kyllä tosi mukavasti. Toki itse ajelen sellaista aika lailla pappatyylillä.
niin voi olla, että pakoputkesta kannattaa sekä karstat polttaa. Kuuletteko te, kuinka makosasti tää Kawasaki käy? Siis mitä ihmettä? Viimeksi kun mä ajelin, mä muistelin, että tää oli niin hirveä röpövehje, mutta onko mulla ollut kaasarissa vaan jotain mömmöä tai mönjää? Ai että tää lähtee kuin hauki rannasta. Tää on kyllä, tää on mielettömän hullu vehje. Ja näissä maisemissahan silloin aikanaan ekoi kertoi, tuli Kawasakilla ylipäätään ajeltua suljetulla alueella täällä mökkitiellä. Ai ettien että. En mä muistanut, että tää on näin mukavaa. Meinaan siis ihan tosissaan, jos puhutaan, niin kyllä mä haaveilen niinku nelitahtisesta enduropyörästä, että tulis harrastettua enemmän, mutta voi morjes, mikä tykki tää on. Eli nelitahtisesta enduropyörästä on tullut haaveiltua kyllä, että se harrastaminen olisi helpompaa, mutta mikäs tässäkin siis? Voimaa on kuin pienessä kylässä, eli tämähän on vuosimalli 1992. Eli siis 32 vuotta vanha pyörä. Ja onko tää käytännössä myyty uutena niin kuin 1991? Eli silloinhan ne yleensä ne vuosimallit menee. Eli täällä on periaatteessa siis käytännössä ehkä 33 vuotta jopa ollut käytöstä pyörä. Mä tosiaan 2020 muistaakseni tein tähän moottoriremontti. Vaihdettiin silloin alakertaa myöden, tehtiin niinku remontti, tiivisteet, sitten uusi kiertokanki ja kiertokangen laakerit ja mitähän muuta sinne vaihdettiin, mäntä totta kai ja tiivisteet ja muut. Kylläpä tää toimii hienosti tää pyörä. Eli eihän tällä siis tosiaan viides vuodessa moottorirempan jälkeen, niin olisinko mä ehkä 15 tuntia, 20 tuntia ajanut yhteensä, että aika vähän. Koska tää on siis, tässä mökkitieltä on hauska tällainen sikailupyörä, mutta mä voin sanoa, että 2,5 kaksi tahti, tällainen vanha varsinkin, niin tää on aika raskas esimerkiksi mun kokoisen ja taitoisen kuljettajan käsissä, että kun mä oon tämmönen ihan sunnuntai mopoilija niin sanotusti, niin tää on aika raskaan tuntunen tää 250. Tällaisessa ajamisessahan ei niinku mitään ongelmaa, mutta sit tosiaan jos täällä vähän niinku enduroa ajettais, mitä mä yleensä onkin tehnyt, niin siihenhän tää on vähän hankala pyörä, että just kun mennään niinku hitaasti ja teknistä ja muuta, niin siihen tää ei oo ehkä ihan kotona, mutta toisaalta kyseessä on crossipyörä eikä enduropyörä, että sehän siinä on. Oho, löytyi vapaa, mutta ei se tyhjäkäynnillä pysy. Tämmönen pyörä, 250 kakstahti Kawasaki, eli kaasari on siinä putsattu. Mä meinasin alkujaan sen, että olis ultraäänipesuris käyttänyt, mut se sen bräkkiksellä sai kyllä puhtaaksi. Mut näin mulla on täältä pettänyt eturattaan Stefa todennäköisesti, koska se tiputtaa aika lailla öljyä, vaihteista öljyä tällä hetkellä todennäköisesti. Mä luulen, että mun täytyy tää popata pois, kattoo mitä sieltä löytyy, koska tämähän on itse asiassa ihan öljyssä. Toi ei kyllä ketjuöljyä ole, mutta tää on just se ongelma nimenomaan, kun nää vehkeet seisoo vuosikausia eikä nää oikein ajeta, niin alkaa kaikki stefat ja tiivisteet vuotamaa. Eli ajettavaksi nää vehkeet on tehty. No, joka tapauksessa pääasia ehkä, että pyörä toimii. Katsotaan, saadaanko se vielä käyntiin. Tää on tosiaan vähän korkea mulle. Tyhjäkäyntiä saisi vähän nostaa. Mä valutin sieltä ne vanhat jäähytinnesteet pois, koska mä en ollut niitä vaihtanut varmaan koskaan. Ja lisäsin sinne ihan perus Kawasakin vihreää nestettä lisäksi tilalle. Niin homma on siltä osin nyt hoidossa. Täytyy nyt tarkastaa vielä ajon jälkeen, että onhan siellä varmasti oikea määrä nestettä ja että se kiertää kunnolla, ettei tuu mitään lämpöleikkaamista. Mut nyt voi lähteä sitten hyvällä mielin kuulkaas tuonne Peltorossipäiville katsomaan vähän fiilistelemään. Toivottavasti keli olisi meidän puolella, ainakin toistaiseksi näyttäisi ihan hyvältä. Parin päivän päästä pitäisi ajella pellolla. Ai että tää on niin ihana. Tää on niin ihana tää kakstahdin sulosointo. Huhhuh, mutta joo, pointtina se, että tulin tänne vähän varovaisesti testailemaan ja fiilistelemään, kun ei ole hetkeen tullut ajettua tällaisella enduropyörällä, niin puski on ruosteessa ja menopeli on ruosteessa. Mut
Tarvii tosiaan toi vetoakselin Stefa tarkistaa, että mikä tilanne sen kanssa on. Että tota, onko se sieltä antanut periksi, tarviiko se siihen vaihtaa. Hyvällä fiiliksellä, hei kuukaas eteenpäin. Tyhjäkäynti on vähän heikko, se ei oikein toimi. Katsotaan, että lämpiääkö. No molemmat jäähärit, tai siis syylärit, ne on lämmennyt. Ja katsotaan kaikki jäähytinletkut, joo. Eli sit jos tuntuu, että kun syylärit ei lämpiä, niin sit tietää ainakin siitä, että ei jäähytinnestä kierrä. Mutta tää on kyllä nyt vähän harmillinen. Kaasari kiiltää kyllä ihan kuin uutukainen ja kiristin kyllä ilmansuodattimeen ja imukaulan ton klemmarin kunnolla. Mut joo, kyllä se eturatas taitaa vuotaa se Stefa samalla tavalla kuin se silloin vuoti kotaris. Että nää on nyt niitä ongelmia, mitä tulee tai seuraa siitä, kun vehkeet seisoo vaan tallissa eikä niillä ajeta. Että muistakaa ajella ainakin kerran 2 vuoteen. Kerran keväällä, kerran syksyllä, niin pysyis vehkeet mintis. Mut kun tällä ei oo yli vuoteen muistaakseni ajettu, niin tätä siitä seuraa sitten. Ilman suodatin sieltä pitäisi ehkä vielä putsata ennen peltopäiviä. Sitä mä nyt tän ajatuksessa olen kerinyt tekemään. Nämä takajarrupalat mä oon sinne joskus vaihtanut. On sitä niin kauan, kun mä oon viimeksi rassannut tätä, että mä en muista yhtään, mitä tälle pyörälle on tehty, mutta kyllä se nyt tuntuisi taas toimiva. Mennäänkö näillä eväillä? Eli yläpeukku videolle, kanavatilaukseen, kommentti alakertaa. Ja toivottavasti Kawasaki toimisi siellä peltopäivillä. Meinaan pari vuotta sitten, kun kävin, niin silloin takajarrun paniopultti irtos, niin jäi kuvailut vähän lyhkäiseksi. Mutta tänä vuonna toivottavasti vähän paremmalla tuurilla. Ei kai siinä. Se on moro.